Moi, mä oon Anni. Ja moi, mä oon Riina. Ja me ollaan Gramista ja tehdään podia Mark-Opsista. Me jatketaan tänään keskustelua ensimmäisten tapaamisten ympärillä. Me on sitä jo vähän starttailtukin tuossa. Ja me ajatellaan, että markkinoinnin ja myynnin pitäisi tehdä siinä aika lailla yhteistyötä. Ja me haluttaisiin tänään selvittää, että mitä siellä tapaamisista voi tapahtua niin, että se on hyvää yhteistyötä näiden tahojen välillä. Mutta erityisesti, että miten siitä saisi sillä tavalla tarinallista, että se tuntuu jossakin varpaissa asti. Ja me ollaan pyydetty siksi mukaan tänne mies, joka on tarinallisen myynnin mestari ja käsitykseni mukaan myös siitä varvasosastosta ja vaikutuksesta tunnettu. Tervetuloa vieraaksemme Mika Aittamäki. Kiitos paljon. Kiva, että otitte vanhan koiran tänne. Vanhat koirat ui parhaiten, eikö se niin mene? Okei, me ollaan viime jaksossa puhuttu ton Jussin kanssa siitä tapaamisen valmistelusta. Ja nyt musta voitaisiin mennä suoraan sinne tapaamiseen, että mitä siellä tapahtuu. Mitä sun mielestä, pitääkö ensimmäisessä tapaamisessa olla jo käsitys siitä, että mitä me ollaan myymässä? No niin, aloitit tuommoisella helpolla. Joo. Mä joudun ikäväkseni sanomaan, että tähän vaikuttaa tosi moni asia. Eikö niin? Joo. Minkälaista tuotetta, palvelua, miten se tapaaminen on syntynyt, miten siihen yhteiseen tapaamiseen on päädytty. Yes. Niin se vaikuttaa hirveästi siihen. Mutta kyllä mä silti sanon, että siellä ensimmäisessä tapaamisessa ne mitä siellä pitäisi tehdä, olisi rakentaa luottamusta. Se on se kaiken A ja O, että miten se luottamus syntyy ja miten se luottamus johtaa siihen, että se keskustelu jatkuu. Ilman luottamustahan ei synny muuta kuin ehkä se keskustelu. Niin, eikä välttämättä synny edes sitä ekaa tapaamista, jos ei ole sitä luottamusta. No varmasti sitäkin tarvitaan sen verran, että uskaltaa ottaa vastaan. Joo, kyllä. Ja siihen just liittyy monta vaihetta, missä markkinointikin on mukana ennen kuin päästään tapaamaan. Puhutaan vähän myös tässä niiden erilaisten tapaamisten eroista myöhemmin. Joo. No sitten kun päästään sinne ja ollaan face to face, 2 yritystä, 2 brändiä kohtaa arvioidaan oikein ajan kanssa, että olisiko tässä jotain. Ja lähdetään rakentamaan luottamusta, ansaitsemaan sitä, niin sitten se tarinallistaminen. Jos olisi hirveän niin kuin kylmä ajattelulta, voisi ajatella, että ne on niin kuin tarinoita, ne ei ole totta, että joku tulee ja vetää jonkun hyvän räpin ja jonkun hyvän tarinan, niin onko se niin kuin nyt sit asiallista? Miten sä tarinallistat tapaamisen? Joo, mä otan vähän askeleen vielä taaksepäin. Ja mä palaan siihen luottamuksen rakentamiseen. Ja jos sä ajattelet, että mikä saa sinut luottamaan toiseen ihmiseen, niin onko se, että hän puhuu paljon ja koreasti vai kuuntelee kiinnostavasti? Ja kyllä mä tässä kohtaa sanon, että kuuntelemalla se myyntityö alkaa ja ajattelemalla aktiivisesti, että miten tätä asiakasta voisi auttaa. Yes. Se tarina rakentuu ehkä yhdessä tekemällä. Suuri Juhana Torkki, jolta mä olen oppinut paljon tarinan kertomisesta ja jonka opissa olen ollut ihan henkilökohtaisestikin, niin sanoi mulle erässä keskustelussa, että Mika, eikö myynnissä se tärkein tarina ole se asiakkaan tarina? Ja mä olin siinä kohtaa tehnyt myyntityötä 30 vuotta. Ja siinä hetkessä mä opin aika paljon lisää myynnistä. Ja kuinka se, mitä sä edustat, mitä sä aiot tehdä sen asiakkaan kanssa, on se, että miten sä sijoitat sen asiakkaan tarinan siihen sinun tarinaasi. Yksikään asiakas ei osta mitään, jos ei se näe itseään osana sitä tarinaa. Ja siihen taas tarvitaan luottamusta. No jos viedään vähän siihen, että mitä se myyjä
oikeasti voi niin kuin tehdä. Niin miten se saa kuuntelemalla selville vähän sitä asiakkaan tarinaa, mutta miten muuten se voi siihen valmistautua tai tehdä esitöitä tai tehdä siinä tapaamisessa, että se pääsee kiinni siihen oikeaan asiakkaan tarinaan. Onko sinulla jotain taikakysymyksiä? Joo, on varma taikakysymyksiä. Yksi sellainen tärkeä taikakysymys on päästä siihen asiakkaan tarinaan kiinni, on tehdä alkuun joku helppo nosto sen asiakkaan historiasta. Sä oot tehnyt totta kai sen verran työtä, että sä oot tukenut web-sivut ja ehkä googlannut mitä uutisia on. Niin sä kysyt, että teillähän oli pari vuotta sitten se fuusio, niin miten se on lähtenyt menemään? Ja se on ensinnäkin, se on turvallinen kysymys. Se ihminen on tottunut puhumaan jo siitä, hän on ajatellut sitä, siitä on jo vähän aikaa. Ja siinä on paljon sellaisia elementtejä, että sen ihmisen ei tarvitse olla puolustuskannalla. Toki sun kannattaa olla selvillä, että onko se fuusio mennyt päin helvettiä, niin sit sitä ei kannata kysyä, mutta muuten noin niin kuin periaatteessa. Sä osoitat sen kiinnostuksen sen asiakkaan tarinaan ja hän alkaa itse sitä tarinaa sulle kertomaan. Yes. No, monet myyjät ajattelee tai tulee vastaan sellainen tilanne siellä palaverissa. Tässä pitäisi niin kuin kuitenkin sitten itsekin vähän kertoa, että mitä me nyt tässä ollaan myyskentelemässä. Niin miten sä ajattelet siitä niin kuin oman tarinan kerronnasta? Miten sitä pitäisi lähestyä, koska se kuunteleminen on se eka duuni ja sitten ne pitäisi vielä pystyä jollain tavalla kytkeen? Joo, sille pitäisi uskaltaa antaa aikaa sille yhteisen tarinan rakentumiselle. Se kiire puhua, se kiire lähteä kertomaan, keitä me ollaan, mitä me tehdään, niin se on kokemattomuutta. Se on sitä, että ajatellaan, että näin täytyy tehdä. Se, niin kuin mä sanoin, ja tätä mä tuun varmaan toistamaan, se luottamus rakentuu kuuntelemalla, ei puhumalla. Ja kun sä kuuntelet sitä asiakasta, sä keräät koko ajan informaatiota siitä, mitä se kertoo. Se informaatio, mitä se asiakas sulle kertoo, ne on sinulle rakennusparikoita siihen, että kuinka se teidän yhteinen tarina lähtee liikkeelle. Ja se voi hyvin olla niin, että se ensimmäinen tapaaminen, nyt mä puhun ehkä tuotteesta tai palvelusta, jonka tavoitteena ei ole saada kauppaa sillä ensimmäisellä tapaamisella. Ratkaisuista, juuri näin. Niin se ensimmäinen tapaaminen, sehän saattaa hyvinkin päättyä siihen, että myyjä tai minä sanon mielelläni siinä kohtaa, että kiitos, mä oon saanut tosi paljon tietoa tässä tapaamisessa ja on ollut myöskin niin kuin viihdyttävää ja ollut kiva tutustua. Ja jos sulle sopii, niin mä palaan tästä tuonne kotipesälle ja otan pari asiantuntijaa mukaan ja me pohditaan, miten me voitaisiin tähän niin kuin vastata näihin sun haasteisiin tai sun tarpeisiin. Mä olen myynyt ainoastaan kuuntelemaan. Joo, mä ostan ton ajatuksen sitten tosi monessa kohtaa vähän niin kuin mietityttää se, että se myyjän paine, kun se ländää sen tapaamisen, siellä on tapahtunut jotain, että se on sen niin kuin ländännyt ja niitä on erilaisia tilanteita, niin sen myyjän paine saada sitä eteenpäin on varmaan aika valtava. Sitten sun pitäisi kuunnella. Ja sitten monet ostajat mouhoo tuolla, varsinkin tuolla LinkedInissä, että ne ei myöskään halua tavata myyjiä, joille ne kertoo, jotka tulee kartoittaa ja sitten häntä kuunnellaan, vaan ne haluaa niinku, että tuu kertoo, mitä sä myyt. Ja onko tämä myös ostamisen taito? Pitäisikö ostajiakin varata aikaa olla ostajana? No varmaan niinkin, mutta kukaanhan ei voi vastustaa taitavaa kuuntelijaa. Ja kun sä osoitat empatiaa ja kiinnostusta sille, niin se kyynisinkin kerro nyt, mitä sä myyt, niin kyllä se siihen sulaa. Yes. Ja jos se ei sulaa, niin se todennäköisesti ei ole sun asiakas. Et sä halua tehdä semmoisten kanssa töitä, jotka sanoo sulle, että no myy mulle nyt äkkiä jotakin. Yes. Ei se ole kiinnostavaa, siis myyjällekään. Yes. Kyllähän niin kuin hyvässä kaupankäynnissä on aina se, että siellä on myöskin se imupuoli. Että me rakennetaan se yhteinen tarina. Totta kai on tuotteita, joita sitten myydään tyyliin niin kuin vaikka toimistotarvikkeita. Mä myyn näitä nitoja 7, ei siinä nyt ole tarinaa ympärillä, mutta jos me puhutaan nyt ratkaisumyynnistä, niin jos joku sanoisi mulle, että tuu nyt kertomaan mulle, mitä sä myyt, niin enkä tule.
siinä on mitään järkeä. Niin. Täytyisi ensin miettiä, että onko sulla jotain tarpeita. Näet sä eroa sitten niin kuin inbound-vetosissa ja sitten taas outbound-vetosissa tapaamisissa, että tavallaan semmoinen, mikä sä oot vaan buukannut, niin näet sä siinä sitten, että sä rakennat eri lailla sitä tarinaa? Joo, onhan totta kai tuossa eroa, koska silloin jos sulla on tämmöinen niin kuin inbound-veto, että sut on niin kuin kutsuttu jonnekin, niin silloinhan sulla on siellä niin kuin tavallaan brändin tuki takana. Sulla on joku niin kuin mielikuva. Susta on joku ajatus siitä. Ja susta ja sun edustamasta brändistä ajatellaan todennäköisesti positiivisesti. Sulla on silloin aika paljon tällaista niin kuin, tätä markkinoinnin ehkä tuomaa niin kuin taustaa. Vähän sama juttu kuin se, että silloin sä edustat vaikka esimerkiksi, anteeksi nyt tämä paikallisuus, mutta sä edustat silloin vaikka Helsingin IFK:ta. Se tiedetään, mikä se on. Sen sijaan, että jos se on niin kuin Mäkkäläjärven Kiekko, josta kukaan ei ole kuullut, niin on siinä ero. Joo. Mulle tarttuu sun puheesta 2 asiaa mieleen. Ensimmäinen on asia, jonka haluaisin ehkä säästää loppuherutteluun, mutta se on taitava kuuntelija sanaparia. Pakko kysyä, koska tämmöisenä prosessi-ihmisenä ja työkaluihmisenä mietin, että mitä tekemällä myyjät vois oppia sitä taitoa, minne pitää mennä. Juhana Torkin oppii vai mitä pitää tehdä, että tulee taitavammaksi kuuntelijaksi, olla vaan hiljaa vai? Joo, ehdottomasti. Siis mä oon tosi monelle myyjälle, ketä mä olen elämässä niin kuin ohjannut tai kouluttanut, niin mä olen jopa sanonut niin, että kun me ollaan yhdessä menty asiakkaan luokse, niin mä olen kieltänyt ensimmäisen 15 minuutin, sä et saa sanoa sanakaan. Mä sanon tässä muutamat sanat, mutta sun tärkein tehtävä on oppia kuuntelemaan. Ja mä korostan aina tätä samaa asiaa, että kun sä mietit toista ihmistä, niin mitä tahansa tilannetta, niin mikä saa sinut luottamaan siihen ihmiseen? Se, että se puhuu tosi paljon ja kiivaasti, vai se, että se kuuntelee ansiokkaasti, niin se on aina 100% se kuuntelu. Ja sivistys, lukeminen auttaa aina, niin kuin Jörn Donner Vainaa sanoi, lukeminen kannattaa aina. Ja tällä mä viittaan siihen, että mitä enemmän sä tiedät, sitä enemmän sä tiedät, että sä et tiedä. Ja pahin, tai sanot huonoin myyjä on semmoinen innokas asioista tietämätön, joka täyttää puheella sen tilan. Hirveästi aktiviteetteja ja touhua ja kaikkea muuta, mutta niitä tuloksia ei välttämättä ole niin hirveän paljon. Tähän liittyy varmaan tosi hyvät kysymykset, ja voisin kuvitella, että siinä on paikka markkinoinnilla ja myynnillä yhdessä miettiä, että mitä me niin kuin halutaan kysyä meidän asiakkailta aktivoidaksemme sitä, mitä me ehkä tavoittelemme siellä niissä keskusteluissa. Ja kun mä kuuntelen sua, niin mä istuin eilen 4,5 tuntia pienillä tauoilla ostajaehdokkaana ilmastointiremontille. Se oli täynnä myyjän tarinaa. Siinä oli paljon, me opin paljon ilmanvaihdosta. En tiedä, oliko se tarpeellista, mutta erittäin paljon. Opin myös rintamamiestalojen ilmanvaihdosta, jossa emme asu. Ehkä noin tunnin verran. Ja mietin tavallaan että sillä kaverilla oli hyviä kysymyksiä, mutta ne olivat sivuroolissa. Ja mä en vielä tiedä, ostetaanko me, mutta aloin kelaamaan että miten hänen olisi ehkä pitänyt muuttaa sitä kysymystapaansa. Onko siihen tapoja? No on, joo, ja kaikkihan lähtee siis, nämähän on tietenkin myynnin johtamisen ongelmia. Yes. Ja myyntijohtaja kysyy, että montako kertaa sä oot soittanut tänään asiakkaalle. Täysin väärä kysymys. Kysyy, että miten sä oot tänään ollut kiinnostava. Tai sen sijaan, että sä kysyt, että kuinka monta tapaamista sä oot saanut, niin kysyy, että miksi ne on ottanut sut vastaan. Ja kun me tehdään oikeita kysymyksiä, niin me opitaan itsestämme aika paljon enemmän. Mitä me tehdään, mitä me sanotaan. Ja kun se lähtee sieltä oikeista asioista, niin se valuu sinne tapaamisiin sen myyjän mukaan. Se, että sulta kysytään, että miten sä oot tänään ollut kiinnostava. Sä joudut pohtimaan sitä, että miten mä oon kiinnostava ja miten mä voin olla kiinnostava asiakkaan. Miksi se ottaa mut vastaan. Jos sulta kysytään, että montako puhelua sä oot soittanut ja montako tapaamista sä oot saanut, niin eihän sua kiinnostaa. Eikö niin? Ja jälleen kerran kysymys on siitä niin kuin
enemmän tietämisestä, ymmärtämisestä, että mistä tässä on kysymys. Tässä on kysymys siitä, että me ollaan kiinnostavia, me ymmärretään toisiin, me luotetaan toisiin. Yes. No sitten kun on päästy jo. Voin kysyä tähän väliin, että miten sitten semmoinen yksittäinen myyjä, jolle ei välttämättä ole sitä hyvää myyntijohtajaa tuossa kuuntelemisen opettamisessa, niin minkälaisia työkaluja niille voisi tarjota? Työkalu onkin hyvä kysymys. Tai ylipäätään niin kuin tukee siihen työhön. Kannattaa hankkia mentori. Siis kyllä, mä oon itse ollut sellainen, että mulla on ollut tapana, jos mä oon halunnut tietää jostain, niin aina hankkia sitä tietoa soittamalla ihmisille. Voiko sä auttaa, vaikka just Juhana Torkille ja monelle muullekin vasta. Ihmistähän auttaa. Ihmistähän rakastaa auttamista. Ja hölmöintä on, jos sitä ei niin kuin hyödynnä ja lähde sitä kysymään. Mä en oikein osaa edes sanoa, että mitä mä sanoisin tämmöiseksi työkaluksi. Voiko olla esimerkiksi jotain kysymyspatteristoja sen myyjän, että se miettisi etukäteen, että se pääsisi kuuntelemaan, tai niin kuin voisiko se liittyä sitten siihen valmisteluun? No joo, voi varmasti olla, mutta yleensä on kuitenkin niin, että jos myydään ratkaisuja, eikö niin me tiedetään suurin piirtein, että kuinka se mun ratkaisu auttaa sitä yritystä. Se on niin kuin tiedossa. Eli sun ei tarvitse niin kuin kysyä sen tyyppisiä kysymyksiä ihan hirveästi, vaan tärkeämpi on kysyä sellaisia kysymyksiä, että teille syntyy sen asiakkaan kanssa keskustelu, ja keskustelusta syntyy dialogi, ja dialogin kautta syntyy luottamus. Ilman dialogia ei synny koskaan sitä luottamusta. Ja silloin sä etsit ainoastaan niitä paikkoja, jolloin sä voit sitten sen sun oman tarinan yhdistää jälleen kerran siihen asiakkaan tarinaan. Näin ne yhdistyy. Ja sä et pysty yhdistämään niitä asioita, jos sä kysyt ennalta määrättyjä itse ohjaamiesi kysymyksiä tai tiedät ennalta, että tätä mä sulle tarjoan. Kun sä tiedät suurin piirtein, että sulla on tämmöinen palvelu, sä tiedät, mitä se yritykset tekee. Sä kuuntelet asiakkaalta ne paikat, jolloin sä sitten nivot ne yhteen. Ja siitä se syntyy se yhteinen tarina. Mä olisin just kysynyt, että miten me päästään eteenpäin. Me ollaan tavallaan siinä luottamuksen muodostumisvaiheessa jonkun aikaa, ja se varmaan vaihtelee. Sitten me päästään siihen kohtaan, kun se oma tarina tulee esille. Eli kerron nyt näistä varpaista, eli tästä kehollisesta jutusta. Mitä se on? Mitä on hyvä tarinankerronta? Hyvä tarinankerrontahan herättää jonkun tunteen, eikö niin? Se on niin kuin kaiken A ja O. Mitä suurempi tunnekokemus, sitä kovempi muistijälki. Tästä syystä me muistetaan ensisuudelmat ja tämän tyyppiset asiat, koska se tunnekokemus on niin valtava, niin se pureutuu tuonne muistiin. Bullet pointtejahan ei kukaan muista. Ei kerta kaikkiaan, ne on niin kuin täysin turhia. Eli hyvä myyjä miettii aina se, että minkälaisen tunteen se haluaa siinä asiakkaassa herättää. Ja nyt tullaan ehkä niihin varpaiden asentoihin, mitä sä tarkoitit. Eli myyjänähän täytyisi tuntea se asiakkaan tyyppi, ymmärtää sitä ihmisestä vähän enemmän. Onko se tämmöinen niin kuin aktiivinen, kovaa tulosta etsivä tyyppi, jolle se sun tarina kytkeytyy ehkä tulosten saavuttamiseen. Yes. Sitten se voi olla tämmöinen niin kuin ekstrovertti, innostuva ja innostunut puhelias ihminen, niin kuin sinä, Riina. Ja silloin se tarina keskittyy siihen, että mitä me saadaan yhdessä aikaan. Eikö niin? Me voidaan saada tällaisia asioita, mihin tämä juttu vie ja miten me tehdään yhdessä. Ja silloin se ihminen innostuu. Jos se taas on tämmöinen rauhallinen, vähän taustoilla mielellään oleva, istuksii hiljaa, miettiskelee asioita, niin sun tarina korostaa luotettavuutta ja sitä, että kuinka turvallinen tämä ratkaisu on. Just tälle ihmiselle, koska hän kaipaa sitä turvaa. Sitten se voi olla semmoisia yksityiskohtiin paneutunut ihminen, vähän semmoinen insinöörimäinen, eikö niin, ostaja. Niin sun tarina paneutuu sitten siihen, että tällaisista prosessin osista tämä koostuu ja se vie tänne tällä tavalla eteenpäin. Ja jos tapahtuu virheitä, ne korjataan tällä tavalla. Eli sä viet sen sinne asiakkaan tarinaan. Silloin siitä tarinasta tulee yhteinen. No mätsäisit sä sitten innostuja myyjän ja innostuja asiakkaan? Jos on mahdollista, niin totta kai. Eli tätä voisi niinku tutkia. Joo. Myyjistähän tällaista tietoa on saatavilla ja on tavallaan
palveluita ja psykologin arvioita, jolla se saadaan se myyjätyyppi selville. Ja kyllä me Annin kanssa esimerkiksi, me ollaan tietyllä tapaa tosi erilaisia myyjiä, ja mä oon just puhun liikaa ja unohdan kuunnella ja kaikkea muuta. Innostun kaikesta. Niin, kyllä. Joo. Pitää löytää se innostuja asiakas, että se sietää minua. Joo. Mutta siis taitava myyjähän, tähän kuuluu myynnin ammattitaitoon, ymmärtää ihmisiä. Eihän, niin kun, jos sä olet niin kun hyvä saamaan asiakastapaamisia vaikka, tai tekemään tarjouksia tai jotain klousaamaan kauppoja, eikö niin tämmöinen sana hirveä, niin sehän on vaan niin ne on tiettyjä osia siis myyntityöstä. Myyntityön ammattitaitoon tuntee ihmiset. Yes. No, kun me ollaan siellä tarinan kerronnassa, niin ja sä sanot, että pitää matchata niiden persoonia. Tai sä löydät parhaimmillaan sieltä sen niin kuin persoonan, niin mene nyt vielä sinne kehoon. Miten sä paat kroppaa likoon myyjänä? Pitääkö panna kroppaa likoon? Pitääkö tulla jotenkin niin kuin karmit kaulassa? Se voi kuulostaa monesta siltä. No okei, ehkä ei siitä, joka myy insinöörimäisesti sille insinöörimäiselle ostajalle. Siellä voidaan olla Excelissä ja asioissa. Mutta kyllä se kehollisuus liittyy siihen, että sä tunnistat sen tyypin, kenen kanssa sä oot tekemisissä. Eli se on tämmöisiä energioita. No, voit varmaan kutsua energioiksikin, mutta se on siis, yksisarvisia. Mutta siis, jos huomasitte, kun mä tulin tähän huoneeseen, niin mä halasin sinua, koska mä tiesin, että sinua voi halata. Sä olet ihminen, joka ehkä jopa nauttii siitä, että tehdään halaus tähän niin kuin alkuun. Gramista. Ja sitten taas, jos tässä olisi ollut sellainen niin kuin insinöörimäisempi tyyppi, että en mä olisi tehnyt sitä. Ja tämä niin kuin kehollisuus liittyy siihen, että kuinka sä tunnistat sen toisen ihmisen tilan tarpeen, milloin sä voit tulla lähelle ja minkälaisia asioita sä voit tehdä ja sanoa. Yes. Mä sain oivalluksen. Okay. Kerron kohta. Jatka vaan. Niin, meinasin sanoa, että nyt me mennään tietysti myyntityön semmoiselle osa-alueelle, että tämä on jo niin kuin next level shit, että sä osaat tehdä sen asian, että milloin, kenen asiakkaan kanssa sä puhut käsillä, kenen asiakkaan kanssa sä pidät kädet pöydän alla ja tämän tyyppisiä asioita, mutta ne on niitä asioita, joilla se luottamus rakentuu, koska aikahan totta kai tekee luotu. Jos sulla on aikaa käyttää asiakkaan kanssa, te olette 20 tuntia yhdessä soutamassa tai jossain leireilemässä, niin totta kai te luotet toisiin, kun teillä on aikaa siinä. Mutta sitten kun ollaan 45 minuuttia yhdessä, se luottamus pitääkin rakentaa. Se ei synny niin kuin ajan kanssa, vaan se pitää rakentaa. Ja silloin sitä rakentamisen elementtejä on sellaiset, että sä ymmärrät sitä ihmistä ja osoitat hänelle hänen kaltaistaan tarvetta käyttäytymiselle ja sille tarinalle. Mulle tulee tästä sellainen oivallus mieleen, en tiedä onko se oivallus, mutta pistän sen siihen puskaan. Jos ajatellaan, että mihin myyjät keskittyy, on tapaamisen sopimista, ennakkovalmisteluja, agendoittamista, hyvää sellaista niin kuin rakennetta. Sitten myyjät keskittyy tapaamisissa usein siihen, että miten se esitys, se puhe menee, mitkä ovat slaidit, mikä on niitä puheen järjestys, puheen rakenne. Mekin paljon tehdään sen kanssa töitä. Niin sä puhut jostain sellaisesta, että suunnittelisi sitä tapaamista ikään kuin hetkinä, jotka ovat ihmisten välillä, eli taloontulohetki, sisääntulohetki, missä luetaan sitä tilannetta, missä opitaan siitä. Aivan oikein. Ja voisin kuvitella, että se on aika monelle, tavallaan se vain ohitetaan. Ja sitä voisi ehkä niin kuin markkinoinnikin kanssa opiskella. Millaisia ovat olleet ne pienet hetket tapaamisissa, niin kuin moments of truth, jotka ei liity millään tavalla tuotteeseen ja palveluun. Ja tämä voisi olla osa sitten jotain ideaaliasiakasprofilointityöskentelyä, että tutkitaan niitä hetkiä. Jotain sellaista mä saan tuosta kiinni. Yksi tärkeä hetki on se, että luottamuksen syntyminen, niin sehän näkyy kehollisesti. Okay. Ja sä pystyt myyjänä havaitsemaan sen hetken, kun se luottamus syntyy. Se asiakas tekee jotain tämän tyyppistä, että
se korjaa asentoa, sitten tulee vähän rennompi sitä asennosta, tai se huokaisee syvään. Hän nostaa kädet siihen pöydälle ikään kuin luottamuksen osoituksena. Että tämmöisiä niin kuin biologisia mekanismeja. Ja kun se kaikki varautuminen ja tämän tyyppiset asiat laskee, niin se luottamuksen syntymisen hetki näkyy kehollisesti. Ja se on semmoinen hetki, johon mä aina tähtään, että mä huomaan, että milloin tämä luottamus on syntynyt, ja sitten sen jälkeen voi ehkä tiivistää sitä myyntityötä ja sitä tarinankerrontaa. Mutta juuri niin kuin sä sanoit, se on vaihe. Se luottamuksen rakentaminen on vaihe, ja se päättyy siihen, että se luottamus on ansaittu. No kun mennään vaikka sinne inbound-lähtöiseen brändin tukemaan tapaamiseen, ja on tavallaan tämä kaikki, mistä sä puhut, on hyvin niin kuin henkilöiden välistä, niin onko sulla itsellä sellaisia myönteisiä muistoja ja kokemuksia, että mitä on ollut markkinoinnin tuki? Voiko se jollain tavalla edesauttaa sitä hyvää kohtaamista? Siis auttaa aivan erinomaisesti. Sehän on niin kuin, ikään kuin haarniska sotaan lähtiessä. Yes. Että se niin kuin antaa sulle sen turvan ja univormun, että mitä sä oot, ketä sä edustat. Ja ilman sitä se työmäärä tavallaan siihen, että mitä sä joudut sen luottamuksen eteen tekemään, on totta kai paljon paljon suurempi. Yes. Ja hyvä markkinointi antaa sulle, sä puhuit niistä energioista, niin mä voin sanoa, että se antaa niin kuin hyvän auran sinne matkalle, että et sulla on joku tällainen, niin kuin, psykologiassa puhutaan halo-efektistä. Eli sä saat tämmöisen tietynlaisen sädekehän jo matkaa silloin, kun sulla on joku sellainen, edustat jotakin tiettyä brändiä. Niin kuin esimerkiksi Antti Merilehtoa kuuntelin viime viikolla, kun hän sanoi, että hän on vaikka niin kuin ollut Googlen myyjänä, niin eihän hänen tarvinnut myydä mitään Googlea. Sen kun ottaa tilauksia vastaan. Eikö niin? Silloin kun se brändin tuki on riittävän suuri. Mutta niitä brändejä tietysti on aika vähän, mutta siinä se hyvin kiteytyy, että silloin kun se brändituki on riittävän suuri, niin myyjän tehtävä on ottaa vastaan tilauksia. Yes, ja sitten vaan rentoutua. Missä menee se raja, että sä edustatkin itseäsi, kun se on niin henkilökohtaista? Ja yrityksissä on tämmöinen niinku riski, että myyjät on tavallaan liikaa henkilöityy se, ja sitä pelätään ja Kyllä. sitten kontrolloidaan. Joo, ja sitä varten ihmisiä pitäisi niinku kouluttaa ja opastaa ja kasvattaa, että sitä ei tarvitsisi pelätä nimenomaan, koska miten mä nyt tuohon sanoisin, että kyllä se kuitenkin on niin kuin työtehtävä, työrooli. Kyllä mä niin kuin siihen tilanteeseen mennessä, niin kyllä mä antaudun sille roolille, sille tehtävälle, missä mä olen. En mä ole siinä niin kuin itseäni edustamassa. Ja hyvällä koulutuksella mä uskon, että sekin järjestyisi, mutta noin kun sanoit, niin juuri noin pelätään kovin helposti. Että tällainen niin kuin, että se myyjän brändi nousee yli sen työpaikan brändin. Mutta sitten taas toisaalta ihmisten tarinat on kiinnostavia, yritystarinat on harvoin kiinnostavia. Ja ei sitä tarvitse pelätä. Sitä ei kannattaa nauttia niin kauan kuin sitä voi nauttia. Niinpä. Mä rupesin miettimään tosi usein B2B-päätöksenteko siihen skeneen kuuluvilla ihmisillä ja myyntiorganisaatiossa toimivilla ihmisillä on semmoinen, Annikin on tämän kuullut joskus, että me tunnetaan meidän asiakkaat kyllä. Mä oon välillä vähän skeptinen sen äärellä, varsinkin niin kuin markkinoinnin näkökulmasta, joka ei ole osa sitä tuntemista. Mutta sitten kun mä ajattelen tätä ja kuuntelen sua, niin siellähän on varmaan paljon niin kuin totta, että siellä on syntynyt niiden henkilöiden välillä vuosien saatossa semmoista tosi arvokasta tuntemista ja tunnetta luottamuksesta. Ja sitten tavallaan joissain tapauksissa se karkaakin henkilöiden mukana ja sitä ei osattu kääntää niin kuin yrityksen taseeseen. Ja tässä kohtaa myynti ja markkinointi puhuu eri kieltä. Yes. Et silloin markkinointihan puhuu näissä kohdin, että asiakkaan tuntemisesta, niin sehän puhuu niin kuin asiakas-ostajatyyppinä. Niin, profiileina. Eikö niin? Joo. Joo, että se on tällainen, ja sitten se myyjä puhuu siitä, että hän tuntee sen Pekan henkilökohtaisesti. Yes. Ja tässä kohtaa myynti ja markkinointi tarvitsisi tulkkia siinä välissä, että nyt te puhutte pikkasen eri asioista, vaikka te käytätte samaa kieltä. Yes. Ja silloin niin kuin se parempi ymmärrys jälleen kerran siitä, että mitä tällä tuntemisella missäkin kohtaa tarkoitetaan,
niin todennäköisesti johtaisi siihen, että molemmat sanoisivat, että okei. Ja sitten kun molemmat vielä selvittäisi, että mitä sillä omalla tuntemisella, niin mitä sillä on tarkoitus saavuttaa. Yes. Mä luulen, että markkinoinnille ei välttämättä ole aina ihan myöskään ajatusta, että millä tasolla markkinoinnissa haluttaisiin tuntea tai mikä se on se tarve tuntea niitä asiakkaita, jos ei ole varsinkaan ollut sitä henkilökohtaisen myyntityön kokemusta. Niin, mutta parhaitenhan se meneekin niin, että markkinointi tuntee sen niin kuin kattotasolla ne asiakastyypit ja ison viestin ja sitten se myyjä on se lähettiläs ja se oma yksilön tuntemisen taso. Et mun päässä tavallaan se on hyvin selkeä ajatus siitä, että miten ne tukee toisiaan, eikä toista pidä olla ilman toista. Yes. En aio kysyä Mikalta yhtään työkalukysymystä tänään, koska se kysymys menee hukkaan. Mutta tiivistetäänkö, jos osataan? Joo. Sinä osaat kyllä. Hyvä ensimmäinen kohtaaminen, jossa luottamusta muodostetaan. Ajatellaan niin, että me ollaan ensimmäisessä kohtaamisessa, jos on jo taustalla jotakin aktiviteetteja ja nyt ollaan niin kuin todettu, että nyt voidaan neuvotella, nyt voidaan potkaista jotakin ehkä käyntiin, niin mitkä ovat sellaiset muistilista-asiat, mitkä haluaisit nostaa vielä tästä keskustelusta? No, mä voin kylliksi korostaa sitä asiakkaan tarinaa. Yes. Eli mitä ikinä sä oot tekemässä, niin sun pitää istuttaa se siihen asiakkaan tarinaan. Ja sitten se toinen asia, että sä otat siinä tarinassa huomioon sen asiakkaan. Että jos se kertoo sulle, että kun hän haluaa niin kuin tuloksia tästä ja hän haluaa tuloksia tästä ja hän urheilee mielellään tuloksia takia. Sä näet kaikesta, että se on niin kuin tämmöinen niin kuin kaveri, joka tehdään tuloksia. Niin älä rakenna sitä tarinaa siihen, että kuinka turvallinen ja luotettava tämä meidän tuote on. Vaan kerro sille, että miten se parantaa niitä tuloksia. Yes. Ja ei ole olemassa tarinaa ilman vastaanottajaa. Tämä on vähän niin kuin tämmöinen ehkä filosofinen, mutta se on vähän niin kuin sama, että jos puu kaatuu metsässä, niin onko se kaatunut, jos kukaan ei kuule sitä. Koska tarina, sillähän täytyy olla joku vastaanottaja. Ja sitten kun se tarina ei kohtaa sitä vastaanottajaa, niin se on kuin huutaisi tuuleen. Että sun pitää se tarina pystyy rakentamaan sen vastaanottajan mukaan. Ihan samalla tavalla, kun on kohderyhmiä lukemaan dekkareita, on kohderyhmiä lukemaan kauhukertomuksia ja elämäkertoja. Ei se ole sen ihmeellisempää. Erilaiset tarinat kiinnostaa erilaisia ihmisiä. Tärkein on se asiakkaan tarina, että se kytkeytyy siihen. Mä luulen, että meidän täytyy ottaa itsellemme sellainen tehtävä, että me omassa pienessä tiimissä kirjoitetaan jonkun asiakkaan tarina meille oppimateriaaliksi, että me ymmärretään, että mikä se on ja mikä se voisi olla. Siitä voisi lähteä harjoittelemaan sitä. Siitä voisi lähteä harjoittelemaan ja sitten niin kuin tosi tärkeä asia on muistaa siinä, että se tarina tehoaa siis tunnetasolla ja se on se, mikä vie. Järki vikisee korkeintaan mukana. Me ihmiset luullaan, että me perustellaan päätöksiä faktoihin, mutta me ainoastaan perustellaan ne tunteen jo tekemät päätökset faktoilla. Ei sitä päätöstä faktoilla. Ja sinne tarinan kerronnalla, kuinka se tarina synkronoituu siihen asiakkaan elämään, tarpeeseen, tilanteeseen, niin se on se, joka herättää sen tunteen, että kyllä, okei, no tässä on nyt palvelu, tässä on nyt tämä tyyppi, tässä on tämä firma, joka voisi meitä auttaa. Ja se on se luottamuksen osoitus siitä, että nyt nämä asiat kohtaa. Eli sellainen taitava myyjä, joka jo hallitsee prosessin ja dekit ja pitchit ja closeaamisen, voisi lisätä siihen omaan palettiinsa sen taitavan kuuntelemisen, sen asiakkaan tarinan ymmärtämisen ja kytkemisen omaansa, ja sitten vielä sen sellaisen niin kuin herkkyyden niille hetkille, jotka tapahtuu ennen sitä suoritusta. Joo. Ja sen ympärillä. Joo, siitähän tulee jopa kokonaan erilainen ammatti. Et kyllä mä huomaan, että jonkun nuorien myyjien kanssa, kun me asiaa käydään läpi tai olla yhdessä asiakkaalla, niin me tehdään ihan kuin eri ammattia.
mitä mä nyt tähän sanoisin niin kuin vertauksessa, mutta tuntuu, että toinen ajaa venettä ja toinen niin kuin linja-autoa. Että me tehdään niin kuin ihan eri asioita. Ja sitten mitä tulee tuohon, mun yksi lempiasioita itse sanoo, että jos sun pitää closata kauppaa, niin jotain on mennyt pieleen. Eli se kaupan käynti, se yhteinen tarina, se johtaa siihen, että me todetaan yhdessä, että me jatketaan tästä, me tehdään yhdessä tämä kauppa. Se alkaa closeantumaan. Se closeantuu itse. Kyllä samaa eri ammattikunnan ajattelua voi viedä tuonne markkinoinninkin puolelle. On ihan eri asia operoida markkinointiviestinnän toimenpiteitä kuin tehdä markkinointia, eli kylvää sitä siementä niille kiinnostaville tyypeille, tarttua ja alkaa yhdessä kasvattaa jotain. Ja sitä pystyy tekemään ilman suurta budjettia tai tämän tyyppisiä asioita, vaan kun pohtii, mitä yksi, mitä mä mielellään myöskin sanon, että katsokaa, mitä niin kuin tarinankerronnan mestari Steve Jobs on tehnyt. Miten hän on niitä tarinoita rakentanut, mitä hän on kertonut. Koska on olemassa niin kuin tarinoiden arkkityyppejä, jotka vetoaa. On tämmöinen tuhkimotarina ryysterikkauksiin. On tarina kapinallisesta, on David ja Goljat tarina. Ja jos katsoo niin kuin vaikka Steve Jobsin esiintymisiä lavoilla, niin hän aina aloitti kuvalla sitä autotallista, eikö niin? Tarinat tuhkimotarinasta. Sitten siellä saattoi olla IBM tai muita, joille hän näytti keskisormen, eikö niin? Tarinaa kapinallisesta. Ja sitten kuinka hän rakentaa tarinaa siitä, että tämmöistä suurta PC-maailmaa vastaan tämmöinen yksi luova. David ja Goljat tarina. Ja tämmöiset, niin kun, koska ihmisiin vetoaa tämmöiset tarinoiden arkkityypit, niin sä pystyt melkein mistä tahansa yrityksestä, kun sä sen pohdit aidosti sen tarinan. Sieltä löytyy jotain tällaista kiinnostavaa, josta se tarina kerrotaan. Et se ei ole mikään mainostoimistossa tehty tarina, vaan se on niin kuin synnytetty tarina. Meidän podcastissa ei ole sponsoreita, joten tehdään niin kuin Patrick Lencioni tekee, että silloin tällainen ilmainen mainos. Niin jokaisen pitäisi varmaan mennä ainakin kerran elämässään retoriikan kesäkouluun oppimaan näitä asioita, eikö totta? Varmasti kannattaisi. Mä en osaa sanoa mitään muuta kuin, että kiitos. Mun mielestä tämä on ollut aimopläjäys, tarina suonistoomme, ei suolistoomme. Niin kuin suolisto on hyvä, se on yhteydessä aivoihin. Joo, se on tärkeää. Tämä oli niin kuin suoliston puhdistuskammo. Joo, kyllä. Kiitos Mika. Kiitos paljon. Ihan sairaan päräyttävää. Hyvä, kiitos.